Joo, heippa vaan kaikille. Olen Sofia Latvajärvi täältä Venesjärveltä ja Viinitila Mekkalan toimitusjohtaja. Ja sitten jos tuolta kuuluu ääniä taustalta, niin siellä valmistaa Viinitilan isäntä juuri viiniä. Eli Heikki Latvajärvi siellä sitten viinin valmistuksessa juuri parasta aikaa. Ja 2015 oikeastaan kaikki lähti liikkeelle. Se oli semmoinen vuosi, että tapahtui paljon kaikenlaista. Viinitilan isännällä meni selkä nahaan kuntoon tuolla Kankaanpään betonissa elementissä. Ja piti alkaa miettimään uutta ammattia, eli uudelleen kouluttautumista. No, kädessä meillä on vähän tämmöinen rappeutuva maatila, 40 hehtaaria peltoa. Ja pohdittiin, että mitä 40 hehtaarilla peltoalaa voi oikein tehdä. Samana vuonna tuli vielä iso marjasato tuohon meidän kotitarhaan. Olin tehnyt kaikki mehut ja hillot siinä sitten ja alkoi marjat ja mehut ja hillot pursua jo korvistakin pihalle. Ja pohdittiin, että mitähän me sitten oikein tehtäisiin. Että mikähän tämä nyt sitten olisi, että mitä kaikkea tästä nyt vielä voisi tehdä. Ja Heikki sen siinä sitten keksi viime metreillä, että tehdään viiniä. Ja minä tietysti sanoin Heikille, että loisto idea, että tehdään vaan. Ja tehtiin roseviini ja aina vähän maisteltiin siinä syksyn aikana ja aina vaan parani maku. Ja sitten joulun aikaa niin sukulaisille sitten ajateltiin, että kyllä meidän täytyy sitten antaa lahjaksi nämä hienot roseviinit ja tehtiin semmoiset hienot viinipullot, missä oli sitten etiketti Latvurin viini ja vietiin lahjaksi ja no sitten sukulaiset saivat lahjat ja aattoaamuna sitten muutama sukulainen on terassilla, että myykää nyt heille viiniä, kun se oli niin hyvää, että he joi sen jo tuossa aaton iltana ja mä sitä, ei mun tietääkseni Suomessa saa alkoholia myydä ilman lupaa. Mutta voin minä kellarista antaa vielä lahjaksi muutamat pullot. Ja niin minä hain sitten pullot ja aattona saunassa siinä pohdittiin sitten, että jaahas, että pitäisiköhän sitä oikeasti miettiä, että voisikohan sitä viiniä oikeasti tehdä myyntiin. Ja sieltä 2015 vuodesta se ajatus sitten lähti siellä joulusaunassa. No, jos aloitetaan kääntöpuolesta, niin päivät on pitkiä, eli pitää olla valmis tekemään enemmän töitä kuin palkkatyössä, mutta ne päivät on paljon antoisampia kuin palkkatyössä. Eli on tullut todella paljon uusia ystäviä, uusia ihania kontakteja, ihan uusia kokemuksia ja mikä parasta, voit tehdä vain itsellesi. Eli yrittäjänä teet sitä työtä itsellesi ja rakennat sitä omaa juttua ja sä oot oman itsesi herra, mutta asiakkaan orja.